Ruoste ja Contestro DB epäonnistuivat kouluratsastuksen yksilökilpailun karsinassa, kun hevonen säikähti heti suorituksen alussa. Suomalaisratsukko oli lohkonsa 9 eikä tulos riitä finaaliin. Henri Ruoste ja Contestro DB eli Konsta Hevonen tervehtivät tyylikkäästi Tokion olympiakatsojia. Lupaava alku sai kuitenkin pian täyskäännöksen. Oi. Tämä oli todella harmillinen juttu. Konsta säikähti todennäköisesti kentän laidalla ollutta kameraa. Suomalaisratsukko sai koottua itsensä kasaan, mutta Konsta oli tolaltaan ja se näkyy suorituksessa. Se näki ton kameran, missä oli pressu päällä ja luulen, että se heitti sen sitten väärille raiteille eikä siitä päästy takaisin enää tarpeeksi nopeasti eikä edes loppuun mennessäkään. Ruosteella ja Konstalla oli ohjelmassaan myös hyviä hetkiä. Onnistumiset eivät kuitenkaan pelastaneet virheitä. Oli paikotellen hyviä hetkiä. Se on tietenkin hevonen, missä on laatua tehdä kaikki tarpeeksi hyvin, mutta totta kai tuommoinen tilanne, kun se lähtee noin väärin, noin nopeasti, niin siitä on tosi vaikea tulla takaisin. Ratsukon loppupisteet olivat 64-674 ja se oikeutti karsintalohkon 9. sijaan. Karsinta jatkuu vielä huomenna, mutta suomalaisten tulos ei riitä keskiviikkona käytävään finaaliin. Meillä ei ole näin isoja vaikeuksia ollut oikeastaan koskaan, että nyt oli väärä paikka ja väärä aika, mutta tämmöistä on. Nyt ei auta muuta kuin lähteä kotiin, täällä on kisat meneillään ja harjoitella lisää.